Mä herään aamulla, päällä kauhea krapula. Vedän ekat savut ja taju ei auta tabutkaa. Kaikki on kaukasta, mutsin alkutta ja pihan leikkivät lapset vaan ärsyttää mua naurullaan. En saa hampait pestyy, haisen paskalta. Tukka rasvas, en jaksa leikkaa, niin kasvatan. Mä en tee mitään ja silti mulla on raskasta. Laskut pitäis maksaa ja muuta vastaavaa. Sanaa mun palan alas, illalla ja alan chillaa. Ihan sama jäänkö himaa, elämä on pilalla. Pukuttaudun viinaan ja väitän et mulla on kivaa. Mikä mus on vikaan? Sitä saa mitä tilaa. Ehkä ne on oikeassa, katon pornopäivästä toiseen ja mieti onko se oikein vai onko mä poikkeava, kelaan lapsuusaikoja. Pelaan sanoilla ja venaan rahoja koulutusta dienaks kela paroilla. Mä en oo kunnos, joka päivä on painajaista. Samanlaisten erota perjantaita maanantaista. Mikä mua vaivaa, onks mä laiska vai sairas? Ja kun aikas katot mua huomaat vaihtavas paikkaa. Ei se haittaa eikä ruokaa jaksa laittaa. Tai vaihtaa ees kanavaa, kato lumisaidet paikkaa. Tunkai aina elää ikiomas maailmas, jos taivas on musta ja aurinko on vailla. Nouse jo ylös, ei pysty. Oot sä menos duuniin? Ei pysty. Siivoisit joskus? Ei pysty. Mene käymään lääkärissä? Ei pysty. Hanki joku harrastus? Ei pysty. Nauttisit elämästä? Ei pysty. Vedä itses narun jatkoks? Ei pysty. No tekisit ees jotain? Ei pysty. Taas yks näit päiviä, millä ei oo mitään väliä. Kävi miten kävi, mä kai synnyin hävii. Kontta räppi väsyneenä elämäni läpi. Väsää räpi ja kertoo niin et muutkin näkis. Mä tappasin itteni, jos sillä ois merkitystä. Mitään syytä miksi joskus ois paremmin kuin nytkään. Kaiva rööki ja sydän ja toivo et mun sydän lopettaa to hakkaamisen, vois tehdä hyvää. Mun toivomus kaivos on kusta arkun pääl multaa. Ja sateenkaaren pääs padas paskaa eikä kultaa. Ihan turha huutaa, ei mua kuule kukaan. Mä tarvisin kai muija johon tän kaiken vois purkaa. Eilen kävi ulkona, kiskalt hakeen pulloja. Olin sullamas niit bagiin, mut kysyttiin mil tuloilla. Pitäis kai ulkoilla, urheilla ja muuta. Mut kun kaikki on turhaa, on liian kylmä tai kuuma. Sukulaiset soittaa suuta, ota ittees niskasta. Mut miten ihmees, kun mikään ruumi osa ei liikahda. Kaikki on hidasta, ehkä apu sais viivasta. Mut sitä varten pitäis ensin päästä ulos himasta. Mä varmaan säälitän, kuule ääniä pään sisältä, en pysty tekemään mitään. En ees äänittään, kääntämään päätä tai käärimään sätkää. Vääntämään mättöä tai siivon tätä läävää. Nouse jo ylös, ei pysty. Oot sä menos duuniin? Ei pysty. Siivoisit joskus? Ei pysty. Mene käymään lääkärissä? Ei pysty. Hanki joku harrastus? Ei pysty. Nauttisit elämästä? Ei pysty. Vedä itses narun jatkoks? Ei pysty. No tekisit ees jotain?